Horizon nyt lähtee Orcs Must Die 2. Ollaan täällä pelmästä säästään asti taas vielä tässä, kun hyöräilee, pyöräilee. Tuommoinen muija tos hyppii. Hienosti tolle pikkasen nami. Mikä sulla on hätänä? Kerro mulle asias. Sinne se lähti hyöväkeen. Ei oo mitkä hätänä. Lähti tolle lähti. What the fuck? Hetki, mä teen yhden kikkailun yhden nopea jutun. Sarjassa me äänimodulointia jälleen. Joo. Ja niinku ääni huulilla. Ääni on huulilla. Kyllä. Ollaan asian ytimessä. Mitä helppi me pelataan jotain peliä? Pitäisikö meidän päästä noin valloilleen noin ukkelit vaan tästä suoraan tälle? Joo, mä painoin G-pistettä. Mulla oli se T-piste. No joo. Äijänä. No pun intended. Nää on semmoja erilaisia. Katsotaan miten ne tulee sit. Oho. Ei, lähtee vähän kovaa. Tulasii vaan tulee. Tulasii hulluin. Noi täytyy varoa. Ei nyt lennä mihinkään. Ei. Ihan paskoja. Sio hedelmiä noi jutut. Mitä? Sio hedelmiä? Passio hedelmiä. Okei. Mitä sä sanoit? Sian hedelmiä. Hedelmiä sijoilla, eiku mitä se meni? Blöts. En oikein pääse tänne asti. Ei niin, ihan tylsä. Mä veikkaan, että saadaan tehdä seuraavat. Ihan seuraavalla rahalla. On musta naama. Ulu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 l Toi yks huus, että nyt lähti. So pleasing, tuli mulla. En kerro mikä tää sauva. Jumalauta. No se oli tällä sauvalla kun se ampui. No en mä tiedä, tommonen kun lähtee sit sai uudestaan, niin juttu voi olla hyvänkin melkoinen hieno juttu. What? En mä tiedä. Jätä. Toi voi olla vähän riski tää ehkä. Jos ne menee eteenpäin ja sit lentää, niin entäskö ne suoraan tänne? Se voi olla. Holy en one. Holy one? Yes. Ah, holy one, joo. No, almost the same thing. Yks archeri täältä tälleen hienosti, hienosti kivasti. Mahtavaa. Mä mussutan vähän leipää jostais. Lusikkaa mussuttaa leipää. Ei se oikein toiminut. Muista mitä nopeammista parempi. Hienompi. Joo, faster, stronger esilleen. En mä tiiä. Onks toi sun salifilosofi? Oh, mä oon filosofoinut siellä hirveesti. What? Salifilosofi. Sammutusovi, what? Joo. Just. Mitä? Sammutusovi. Kato mitä mä tein oikeesti. Sitten kato nyt oikeesti. Mitäs teet? Niin, no. Tähän laitoin. Se on ihan hyvä. Ei se on yksi hirveä. Pitkälle voi tulla. Kato, tänne just äsken lensi yksi tuosta. No. Siitä. Hetkinen, ei siinä osta. Eikö se ole jotain mun sitten? Sivitosta, mitä hitsii. Se oli muuten humples vähän aikaa sitten hirveessä tarjouksessa. Ja hirveä aika. Rauta. Noni, loppuis nyt tää aalto. Aapu vaan! Uulululu! Mennäs lähtee. Ai niin, mulla on tämmönen himmeen flame trinketkin.
Joo. Ei tarvinnut myrskyä hirveästi. No ei joo. Sinne menee. Final wave. Oh shit. Oh fuck ass. Ei käy päätä. Mä vähän tein juttuja tuohon vahingossa. Ei kukaan päässyt, ei. Ei päässyt. Vielä. Leiväs. Mitä? Eiväs leivät. Leipä on suussa huomenna. Pisti aika hienosti ton leikin. Liekit on. Leikit. Sehän leikit leijäällä. Vähän easy mode. Nina. Sain kuulua school, Nina. mä sotkin paikkoja. Niinku siis sä sotkit paikkoja, ihan koska hirveä. Sä sanot. Podamies. No, hirvee spakaatin vetäs tos muuja. Joo, mä tiedän. Siinä meni kokonaista 5,5 minuuttia. Joo, aika törkeetä. Oliks meillä yleensä 2 näitä? Oli mä sinne lyhymis. Mulla oli 3527 miljoonaa massia. What? Joo, 3500 oli... Rahatsi. Mitä meillä on? En mä tiedä. The Cruising. Tässä muuten kans toimii noin samat tanssit. Niin toimii jo. Erittäin muhkeet. Onks sun ne termat myös mukana? Joo. Hyvä, ne saa sitten tähän. Jep. Tässä kyllä kannattaa tehdä se juttu, että käyttää noita. Mä tulen sitä talhaalta, eli mä en voi tehdä mitään. Paitsi laittaa archerit. Kyllä lähtee. Laitotaan se tonne niinku ulospäin. Joo. Sehän näkee tosta päältä päin. Näkee joo. Au! Uuu! Voi hitto. Sehän tuli iso mörkö. Onks meillä trinkettiä siihen hilaukseen? Joo. Mitenkö tää toimii? Käyttää varmaan. Vein kaikki. Jampasti. Tarvii tosi. Biopuvelineet. Niin. Tervetuloa mun leiriin. Nyt rupeaa muuten lentää. Siis nää örrät. Okei. Se on mukava. Lululu. Sinne oh. Meni. Ei oo piirissä. Mitä? Se pitää edessä. No... Mikä muu on uutta? Hetken sai odottaa, miten sieltä tulee. Siis niinku... Toi mitä sä sanoit. Niin. Tässä on vähän silleen kyseenalaista, että katsiks tähän laittaa aina kyllä tonne toiselle puolelle laitettu. Kun kyllä ne niinku kivasti lentää, mutta lentää tuohon toiselle puolelle. Ehkä sä hyppin alas. Aika lähellä oli. Hyvä, mutta lentää. Ylätä tulee hyvin. Se on tyyppi. Stay down, Piazza! Hei, tarvitaan apuja tänne!
Joo, mä tuun kikkaile. Ei tarvis. Ei ole ihan paniksi. Susumi. Alakerrassa tapahtumia. No. Archerit kuoli. What the fuck? Pakka, missä mä menin? What? Ylhäältä meni. Voi jessus. Olisiko toi ylös pitänyt laittaa tervaa kuitenkin? Täältä tulee iso mörkö. Right. Fire, walk with me. Hei! Jeesus. Asiikasiina. Repeat. Tuo Starcherit ihan äsi. Bro. Joo. Tari tuo. Alhaat tulee kans ison mörkön. Sinne leski, oi vitsi. Urkku. Muuten muistin... Oot. Muistin just yhä asia. Huh? Mä oon jossain ihme kanavan. Niin olla. Channel switched. User was moved to your channel. Oh yeah. Oh yeah. They'll never see this coming. Oops. It's an ad. What's that going about? What? You're not something. Siis, joo. Tervahto vähän tolle kyseenalaisesti tossa. Ne tervat on vähän siinä silleen jännästi. Kyseenalaiset tervat naamalla. What the no. What the fuck, alkaa paka. Jäätä. Joo, noin tervat jäis aika hyvin, mä veikkaan. Joo, ne pysähtyy aika mukavasti kivasti. Sinne leis. Siihen jääkä. Harmi, että se yks meni. No joo. Täällä on meisin kiviä. Idea.
Hulku meininki koko ajan. Oho, nää tappeli keskenään. Mitä siinä tapahtui? No, pitääkö hyvin damakea tossa liekistä? Liekistä otti damakea. Arvo, et arvaa. Ettekä, enkä halua kertoa mitä mä kuulin. Kerro vaan. En kerro. Ei sitten. No. Perse. Turpiin tuli. Pääse. Toi kyllä meni enemmän. No niin. Mitä mä menin oikein? Mitä? Piti katsoa statiikkaa. Aikaakin olisi ollut vielä vaikka kuinka paljon. Mopetana. Niin no. Ei sirine, baby. Katsotaan. Next time, Lisa. Lisa? Alright. Nää siellä päin. Ja mörö.